Se joku primitiivireaktio se oli, koska jälkeenpäin kun on katsonut sitä hyppimistä siinä vaihtoaitiossa, niin vähän jopa ei nyt hävetä, mutta kyllä se on tullut syvältä, että siinähän mentiin kaulakkaan sitten johtoryhmän kanssa ja aikamoista tuommoista intiaanitanssihan se siinä oli. Pois. Timo Junkila saa palkinnon itseltään Juan Antonio Samaranchilta. Ja kyllä siinä on mukava nyt sitten olla suomalainen huippu-urheilija. Kai Hietarilta Suomen jääkiekkoilun vahva mies, taustavaikuttaja. Siellä taustalla näkyvät Ruotsin entiset huippupelaajat. Kun Junkila tuulettaa ensimmäistä kertaa suomalaisessa historiassa M-kestiä korkealla. Suomi on voittanut ensimmäisen kerran jääkiekon maailmanmestaruuden. Ruotsi kaatui loppuottelussa selvin numeroin. Suomi meni täysin sekaisin. 3-2-1-0! Esimerkiksi sellainen tilanne, varsin erikoinen yhteiskunnan tilanne, että Suomi oli toipumassa juuri erittäin syvästä lamasta, syvimmästä lamasta toisen maailmansodan jälkeen. Ja 1993 ehkä oli se kaikkein purin lamavuosi ollut, ja siinä oltiin pikkuhiljaa niin räpiköimässä ja miettimässä, että mihin tämä elämä tulee tästä kääntymään ja tuleeko Suomi koskaan enää nousemaan Pohjolan Japaniksi, niin Suomi oli ollut vielä 80-luvun lopulla. Toinen asia oli tämä Euroopan unionin liittyminen. Me oltiin pari vuotta keskusteltu siitä voimakkaasti ja kansa oli jakautunut kahtia. Oltiin epätietoisia siitä, mitä tulee, jos liitytään Euroopan unioniin, ja vuoden 1995 alusta liitettiin. Niin se oli tällainen epätietoisuuden aika sitten kuitenkin, mitähän tässä mahtaa käydä. Menee kansalliset tunnukset, menee raha, menee itsemääräämisoikeus, meiltä menee niin kuin kaikki identiteetti. Ja sitten kun oltiin se kevätkausi eletty silloin 1995, niin kun tämä maailmanmestaruus tuli, niin me todettiin, että eihän tässä hullusti käynyt, että itse asiassa me ollaan maailmanmestari, että me ollaan maailman parhaita. Ja nyt sitten tämä hurja euforia, mikä syntyi tästä jääkiekon MM-kullasta, niin aiheutti lopullisesti sen, että ihmiset alkoivat kokea, että nyt ollaan valoisia aikoja kohti menossa ja nyt uskalletaan taas kuluttaa, nyt uskalletaan luottaa tulevaisuuteen ja sijoittaa. Ja siitä se tästä psyykkaamisesta, mikä syntyi sen MM-kullan seurauksena, niin mun mielestä Suomi lähti nousuun. Jääkiekon maailmanmestaruus on yksi suomalaisen urheiluelämän suurista merkkihetkistä. Ja vaikka monenlaista menestystä on tullut Tukholman kisojen jälkeenkin, on vaikea löytää vastaavanlaista kansallista juhlaa. Rundqvistille itselleen tämä on tuttua puuhaa. Hänelle on ripustettu kultamitali aikaisemminkin, mutta leijona miehistölle se on ensimmäinen kerta. Se oli se ensimmäinen voitto, kun sitä oli niin kauan odotettu. Painet oli niin hirvittävän suuret, se oli aina lähdetty. Se on vähän sama kuin Euroviisuissa, että me olette se Euroviisuissa Suomi voittaa, niin voi syntyä sitten ehkä vähän vastaavan tapainen hurmus, koska siinä on ihan samalla, siis hyvin samantyyppinen on ollut tämä suhtautuminen Euroviisuun tähän jääkiekon MM-kultaan. Että aina on lähdetty soitellen sotaan ja aina vakuuteltu, että nyt tällä kertaa se tulee. Ehkä jalkapallo on sellainen, joka voisi ensimmäisen kerran, kun selvitään MM-turnaukseen ja tullaan mitalin kanssa kotiin, voi olla tällainen samanlainen sytyttäjä. Jarmo Myllys palkitaan turnauksen parhaana maalivahtina, eli Roman Turekon All-Stars -miehistössä. Se on lehdistön päätös, mutta direktoraatin päätöksellä Jarmo Myllys on turnauksen paras maalivahti. Turnauksen kuluessa niihin saappaisiin, niihin luistiviin, niihin suojuksiin, joita Kurt Lindström häneltä odotti ja vaati. Ja tämä ottelu on sen jälleen osoittanut. Tämän turnauksen täysin ylivoimainen hyökkääjä, joka on sekä hyvä yksilö että erinomainen joukkuepelaaja. Ja hymy on Sakula herkässä. Sakku sijoittuu myöskin turnauksen pistepörssissä hyvin, joten
Kaikki ansiot, kaikki osaset ovat loksahtaneet kohdalleen. Silloin ajateltiin, että no, näitä tulee nopeasti lisää, että juhlitaan sitten myöhemmin lisää, ja, mutta eipä niin tottunut vielä. Vaikka tämä joukkue voitti sen maailmanmestaruuden, niin todellisuus voitti Suomi, ja se oli meille kaikille niin kuin iso tapahtuma, ja se tulee vielä uudistumaan, se on vuoden varma, että niitä tulee meille vielä jatkossa lisää. Jääkiekon maailmanmestarit! Onnitut maailman parhaille jääkiekkojoukkueille. Mestaruutta osattiin odottaa, vaikka vastus tunnettiin kovaksi. Hyvä leijonat, tasavallan presidentti. Tämmöisen pelin jälkeen on 3 maalia. Oliko säkä maaleja? Oli. Hyvä. Mikä on fiilinki tällä hetkellä? En tiedä. En ole ikinä kokenut tämmöistä. Hyvä. No mä en usko, että me ketään täysin ymmärrettiin sitä juttua ennen kuin vasta sitten, kun me mentiin Sergeistorille, missä oli 20 000, 15 000 suomalaista odottamassa meitä. Ja se oli ihan, mä en tiedä mistä se ajatus edes tuli, että me sinne mennään. Niin siinä ensimmäinen tunne tuli siitä, että on jotain isompaa kuin vaan, että nyt on voitettu maailmanmestaruus. Totta kai se jo itsessään on huikea juttu, mutta miten paljon se merkitsi suomalaisille. Ja sitten se tuli niin kuin yli äyräiden, kun me päästiin Helsinkiin takaisin Suomeen. Niin en mä usko, ketään uskalsi tai pystyä toivomaan, uneksimaan sellaisesta vastautusta, mitä me saatiin. Mukana mentiin sitten kuitenkin tyylikkäästi, Kurehan siitä suurimman osan kantoi, niin kuin hän sanoi, että oli niin kuin olisi kuivausrummussa ollut sen juhlahumun ja sitä seuraavan vuodenkin lähinnä, eikä sitä kuivausrumpua saa pysäytettyä, että itsellä kuitenkin tämä tämmöinen tunne oli huomattavasti kuitenkin maltillisempia toimintaa. Ja koko kesä juhlittiin ja kyllä sen muistaa vielä, että se oli ihan upeata aikaa. Lentoaseman jälkeen juhlakulkue jatkui voiton paraatilla. Leijonat karjattelivat iloaan avoautoissa jäähallilta Helsingin kauppatorille. Kävelyvauhtia edennyt kultamarssi keräsi koko ajan lisää väkeä Mannerheimin tien varteen. Sun voittaa maailmanmestaruuden toistamiseen. Voi, jos saa vaan vauhtia niihin poikiin ja kestävyyttä. Miksei, mutta en usko, että nyt. Minkä takia? Ei jos niin hyviä tällä kertaa. Mutta ei tänä vuonna. Miksi? En tiedä, sellainen tunne, että ei. Jotain pitää jotain muutosta tulla. Totta kai voi, ihan niin kuin muukki. Ei epäilystäkään. Ja voittaa, totta kai kun lujaa uskotaan. Joka kevät sen jälkeen ja oikeastaan sitä ennenkin tilanne on ihan sama. Eli Suomi kuuluu mitalisuosikkien joukkoon mun mielestä ihan ilman muuta. Siellä on tarpeeksi yksilöitä ja taitoa ratkaista ne tietyt pelit ja hetket. Ja meidän täytyy uskoa siihen, että se on mahdollista. Taas ollaan metsästämässä sitä. Niin, onko Suomella mahdollisuus voittaa maailmanmestaruus tänä keväänä? Aivan varmasti. No totta kai jokainen kaudesta lähtee hakemaan ja ennen kaikkea se tulee hyvä joukkueen kautta sitten, että pienet asiat kun saadaan kohdalla ja joukkue toimii, niin kaikki on mahdollista. Onko tuo vuoden 1995 maailmanmestaruus kovin juttu? Se on vähän niin kuin jotkin levyjen vertailu, että joku tykkää vähän jostakin toisesta levystä jonkun takia ja joku jostakin toisesta, että täältä löytyy painotuksia, mutta totuus on se, että meille kuin yksi kulta ja se on Tukholmasta.
Niin, jos nyt katsellaan tätä niin kuin keskialueen karvauspeliä, niin kyllä mun mielestä tunne on tosi tärkeä. Älä nyt höpöitä, niin mennään eteenpäin. Moi moi! Morjes! I once knew frozen, I found that I was chosen to be the follower of the deity, make myself scarce, rob the comfortably bargain, my body and soul, all the things go around, surround me, I won't go, I need the ozone, I want to cuddle up behind your backbone, never stay long where I'm not wanted, I feel haunted, yo brother, where you gonna go, back to the war zone, to break down the wall. Jos on kaiputa hengellisyyteen, nyt olisi hyvä aika pistää korvat hörölle. Seuraavaksi kuullaan nimittäin gospelia muun muassa Juha Tapiolta ja Maria Laaksolta.